Tervehdys! Tällä kertaa olisi vuorossa kuksanteko koivupahkasta. Mä sitä vähän jo tosta kokeilin, että miten se siivu lähtee. Karkeen veistämisen tein kirveellä. Tein siihen kahvaa, siinä on niinku sitä runkopuuta mukana. Ja suolaveessä on keittänyt sitä muutaman tunnin. Ihan sitä varten, että saa sen syyn tavallaan kuolemaan. Ja se on sitten pehmeämpi vähän veistääkin. Ja se suola myös niinku säilöö, se pitää siinä vähän kosteutta. Ja se ei kuivu halaki sitten. Vähän on tommosta, tuo nyt ei lahoa ole, mutta tuommoista tummaa kohtaa. Mä uskoisin, että se ei tässä haittaa, sen näkee vasta sitten kun päästään tonne syvempiin kerroksiin. Että onpahan nyt oppimiskokemus ainakin. Näitä kuksia on tullut tehtyä muutama. Mulla tuolla hyllyssä on niitä. Montas niitä on? Kolme kappaletta on tehnyt. Ja pahkasta on itse aina tehnyt. Senhän voi tehdä vaikka koivupöllistä jos haluaa, mutta pahkassa on tää syykuvio. Vähän niinku tän kupin muotoinen. Niin se tekee siitä sitten paremmin kestävän. Mutta lähdetään liikkeelle, niin katsotaan mitä tästä tulee. Sanomista varmaan. Työkaluina on tosiaan koukkupuukko ja ihan pieni rosellin mummuhammas. Lyhyt teräinen puukko on paras, sillä saa hyvän voiman siihen veistämiseen. Pahkastahan lähtee tää. Kun painaa puukon terän tuonne ja vääntää. Tän voi tehdä myös piheillä. Ei oo pakko edes puukkoa käyttää. Elikkä se lähtee tommosena kiekurana siitä. Pitkää suortuvaa lähtee sitten jossain vaiheessa. Keskikohdasta kun lähtee liikkeelle, niin se vähän niinku kupin muodossa pysyy. Ja nää räippeet mä tiputan lattialle, vaimo justiin imuroi, se varmaan pahoittaa mielensä, mutta täytyy siivota jälkeisesti, josko se sitä leppys. Onpa kovaa tavaraa. Elikkä tuommoisina suortumina se rupee sitten lähtemään. Ja se seuraa tosiaan tätä kupin muotoa. Ja tosiaan niin kuin aikaisemmin sanoin, niin pihi toimii. Puukolla veistää auki ton puun, niin sieltä saa repästyä tommosen kiekuran sitten. Se lähtee tämmösenä niinku hiussuortumina. Joo, tosta kuksasta sehän on nykyaikana vähän semmonen, se on aika painava. Siitähän saa hyvin kevyenkin kun ohueksi tekee. Mä ite on tehnyt aika semmosia raavaita niistä yleensä. Että joku joka haluaa kevyesti kulkea, niin se kuksa ei ehkä ole se paras vaihtoehto semmoselle, mutta itse tykkään siitä, että se on niinku jotenkin se on. Siinä on sielua enemmän kuin jossain muovikupissa, vaikka nyt painaakin vähän enemmän. Ja kuksaa on myös paljon semmosia kaikkea outoja, niinku tää viinalla kastaminen. Niin sitä, minä olen sitä mieltä, että sitä ei tarvitse tehdä ja moni kuksan tekijä on sitä mieltä, että sitä ei niinku saa edes tehdä. Se voi pilata ihan jopa sen kuksan. Se on pannukahvi on paras ja ennen käyttöönottoa sitten se vielä kahvipuruilla käsitellään, hinkataan. Siihen tulee sellainen rasvakerros ja mitä enemmän sitä kuksaa käyttää, niin sitä parempi se rasvakerros siinä on. Se on niinku käyttöön tehty. Tämän pahkan sain työkaverilta. Se oli mökkisen pihaamalla kaatanut koivuja, niin sieltä löytyi. Tää menee työkaverille, mä en tätä itselleni teen. Niin. Mutta katsotaan minkälainen tulee. Ja tästä kuppia työstäessä, niin mä pidän tän koivutuohen. Se on vähän tämmönen punainen, kun se on keitetty suolavedessä. Tuohen pidän päällä ihan sitä varten, että siitä saa paremman otteen. Se on tosi liukas, kun sen kuorii sen pahkan kuoren. Niin vähän turvallisempi käsitellä. Peukalothan tässä on verillä sitten, kun peukalo vasten vuolee. Tää on suolainen tää kuksa, niin, tai tää pahka, niin kivasti kirveltää sitten niissä haavoissa. Mutta se on se arvosta, että vähän kirvelee.
semmosia sieltä lähtee. Ja tässä voi välissä maistaa, onko on suolainen. Ja jos tuntuu, että se suola ei ole sillä sisällä asti, niin se voi vaikka sitten keittää vielä välissä uudestaan. Mutta uskoisin, että tässä on suolaa tarpeeksi. Mä tää monta tuntia keittelin. Mutta ei siinä mitään. Minä veistelen ja katsotaanhan tossa. Tässä nyt menee varmaan koko yö, kun mä tätä rupean tekemään. Mä en osaa ikinä lopettaa kesken. Katsotaan tuossa matkan varrella, että minkälainen kuppi siitä muotoutuu. Ensimmäinen haava jo sormessa. Mukavasti nipistelee. Siitä se syntyy. Pikkuhiljaa. Puukko saa tosiaan olla kohtalaisen terävä, kun tätä tekee. Ja sitten sillä vähän sipaasee, niin se kyllä uppoo. Tosi kovaa matskua on tää pahka. On varmaan pitkään kasvanut. Pikkuhiljaa kyllä se siitä. Mä yleensä itse jätän tän ulkokuore sen näköiseksi, kun luoto on sen muovannut. Tässä nyt saa nähdä, että tuleeko liian raskastekoinen, tuo rajoittaa tuo kolo tuolla vähän sitä muotoa. Katsotaan. Kuksa edistyy. Paljon on vielä työtä jäljellä ja tuo kahva nyt näyttää, että se saattoi jäädä vähän liian ohueksi, mutta josko siitä tulisi toimiva. Ei muuta kuin homma jatkukoon. Pieni takaisku. Kahva irtos. Se oli noin hintsusti kiinni. Mutta kuksa siitä edelleenkin tulee. Tässä on tää kolo, minkä näytin, niin siitä tulee nyt niinku kahva tavallaan. Ei oo iso homma, se olisi ollut vaan, mä en oo ikinä tehnyt tämmöstä kahvallista, olisi ollut kivaa tehdä. Nyt se on kahvaton kuksa. Ei muuta kuin jatkuu. Mä nyt tällä koukkupuukolla tässä työstän tätä. Tähän en hiomapaperia käytä ollenkaan. Kuppiosa rupeaa olemaan, pitäähän tuo tilavuudeltaan 2,5 desiä ehkä. Raskas. Vielä on, mutta se kuivuessaan kevenee ja kelle tää tulee työkaverille, niin uskoisin, että se jaksaa sen huulilleen nostaa ja kahvit sitä hörmätä. Vielä hetken tuota työstän. Reunat rapsuttelen tuolla lailla vähän niinku lommolle ja sitten poistan tuohen tosta. Saa nähdä minkä näköinen se siellä tuohen alla on. Yleensä aika kiiltävä ja hiotun näköinen, mutta saa nähdä. Päätin sittenkin näyttää vähän tuota hiomapaperia. Siinä se nyt on. Sehän on kuin yin ja yang. Siinä on mustaa ja vaaleita. Vähän raskaanlainen, mutta se tosiaan kevenee vielä, kun siinä on niinku kahva tuossa mustassa kohdassa. Ja siitä on hyvä kippasta. En tiedä, onko se nyt kauhean kaunis, mutta toimiva peli. Ja aika ohkaiseksi tuli paikotelle, näkyy valo läpi, kun katsoin kirkkaasti. Toivottavasti ei liian ohut ole. Sen kyllä pitäisi kestää kuppimaisen syyrakenteen takia hyvinkin. No, onko kuksanteko vaikea? No eihän se ole vaikea, se on vähän niinku kalakukko, että se on tosi työläs, mutta jos nyt puukko pysyy kädessä, niin kyllä siitä kukaan vaan kupin saa tehtyä. Mitä aion vielä tehdä kuksalle? Eli kerään nuo, mitä tästä on vuolemalla lähtenyt nuo lastut, pistän muovipussi auki ja tämä kuksa sinne lastujen kanssa, se kuivuu hitaasti. Vähentää se halkeamisriski. Todellinen testi tulee vasta sitten, kun tää
tähän kaetaan sitä kuumaa vettä tai kuumaa kahvia. Silloin se raksahtaa halki. Jos raksahtaa, mulla ei yksikään kuksa ole vielä halennut. Se ei, sitten kun sitä on käytetty, niin se ei kyllä itsestään halkea silloin. Ja sitten kun tää on kuivunut, niin pistän kuumaan veteen vähäksi aikaa lillumaan. Lähtee se pintasuola ja avautuu puuhuokoset. Selkeän käsittelen tämän ulkopinnan parafiiniöljyllä tai pellavaöljyllä. Todennäköisesti parafiiniöljyllä pellavaöljy jättää vähän limaaseksi sen pinnan. Niin se näkyy nämä syyt sitten kivasti ja tuon nätin näköinen. Ja muuten kuksaa sitä ei tarvitse pestä. Naiset ei saa koskea kuksaa. Silloin menettää onnensa. Semmonen sanonta on joskus ollut. Ja yhden kuksan tekijä sanoin, niin pannukahvi ja paskaset kädet on niinku parasta lääkettä. Eli saa patinaa ja sitten kun tää nyt on ihan tasainen niin kuin olisi hiottu, vaikka mä en sitä käsitellyt millään lailla, niin se myös käsissä hioutuu tasaiseksi ja saa semmoista elämän jälkeen. Vähän niin kuin ihminen, kun se on arpinen ja ruhjuttu, niin samalla lailla. Työkaverille tosiaan menee se tän koivusta harmi, kun se kahva nyt, se ei kestänyt se mun liitos siinä, tai se oli niin kuin vähän laho ja se oli se pitkälle se kaarna sinne alle, se oli ihan pikkusenkin täällä reunassa, mutta kyllä tästä kahvit juo. Varmaan ihan hyvin ja varmaan kestää loppuelämä, ei mene miksikään käytössä. Mutta siinäpä kaikki tällä kertaa. Seuraavalla kerralla on sitten retkeilyä. Todennäköisesti. Seuraavaan kertaan vaan. Moro!